Vuoden 2016 Yhdysvaltain presidentinvaalit ovat monessa mielessä poikkeukselliset. Vastakkain ovat republikaanisen puoluekoneiston ulkopuolelta tuleva protestiehdokas Donald Trump ja demokraattisen puoluekoneiston tukeen nojava Hillary Clinton, joka on myöskin entisen presidentin puoliso. Poikkeuksellista näissä vaaleissa on myös se, että molemmilla kandidaateilla on erityisen vahva negatiivinen julkisuuskuva. Äänestäjät joutuvatkin nyt pohtimaan, että kumpi heistä on pienempi paha. Hillary Clintonin oletetaan voittavan vaalit ja hänellä on myöskin parhaat edellytykset voittoon. Vaaleihin on kuitenkin 2 kuukautta aikaa ja mitä tahansa ehtii vielä tapahtua. Äänestyskäyttäytyminen tulee olemaan ratkaisevaa näissä vaaleissa ja saattaa olla, että nukkuvat äänestäjät päättävät, kenestä tulee Yhdysvaltain seuraava presidentti.